No niin, moikka. Tässä on Tomppa. Elikkä aihealue kuuluu tänään internetissä rahan tienaaminen. Mä olen henkilökohtaisesti internetissä tienannut kohta lähes 2 vuotta. Parhaimpia niin sanottuja lähtökohtia on, kun internetissä alkaa tienaa, on sä tutustut tiettyyn aihealueeseen. Elikkä vaikka email list, email search, affiliate marketing, nää kaikki. Elikkä monet kun alkaa internetissä noin aluksi tienaa rahaa, ne törmää tämmösiä, mitä eniten nyt mainostetaan. Neon Books, ClickSense, affiliate marketing, ynnä muut. Mut niissä piilee semmonen aina taustaa. Sun pitää niinku lähteä tekemään blogit, host accountit, domainit, ynnä muut. Se on oikeesti, jos et tiedä yhtään siitä aihealueesta mitään, niin se on niin turhauttavaa ja vaikeeta ihan oikeesti. Et mä itekin taistelin aluksi oikeesti varmaan niinku 1,5 vuotta sen kanssa, että mä aloin niinku vähän ymmärtää näistä aihealueista. Mut se ei oo tää mun pääsääntö. Eli jos Penne ei halua tienaa, niin me vain ClickSense, Neon Books. Joo, jos sulla on lahjoja tietokoneen ekaa ja tälleen näin, lähde affiliate marketingin. Siellä oikeasti voi tienaa 100,000 euroja kuukaudessa. Mä väitän vastaan. Mut näin aluksi helpoin tapa on löytää joku semmonen, joka opastaa sua eteenpäin. Eli mä teen tän video ihan vaan sen takia, koska mulla on ite niin helvetin vaikea tehdä netissä rahaa. Ja nyt mä oon pitkästä aikaa taas vaihteeksi alkanut etsiä uusia keinoja, metodeita, miten mä voisin ohjastaa muita ihmisiä lähteä tienaamaan. Ja itse asiassa mä oon löytänytkin nyt todella hyviä sivustoja ja ohjelmia, millä te voitte lähteä teidän omaisuutta tekemään. Elikkä lähdetään siitä, että tärkein asia, kun internetissä tehdä rahaa, on email list. Se on niinku critical. Esim. Mitä isompi email list sul on, sitä enemmän sä tuut tekemään rahaa. Se on ihan faktaa. Ja toinen on, että sä tarvit todella paljon trafikkiä. Esim. Niinku ruuhkaa, ihan mihin vaan. Lähet sä sun blogiin myymään eteenpäin tai jotain vastaavaa, mutta trafikki. Ja sitä varten on itse asiassa aika hyviä sivuja, kuten itse mä käytän paljon niin sanottuja niitä paskoja, Neon Books ja ClickSense, koska siellä on paljon trafikkiä. Joo, se maksaa, mutta it's worth all of the penny. Elikkä tossa alhaalla sä näet, mä pistän sinne 2 linkkiä, ne molemmat on toiminut, mä oon itse käyttänyt niitä jonkun verran, molemmat on tuottanut rahaa. Ne on molemmat ilmaisohjelmiin. Toiseen maksaa $1 sisään, että sä pääset semmoseen hosting companyin kuin AGV. Se ei oo oikeesti mitään. Kun sä katot sen listin ja ymmärrät, se on semmonen 3-step formula sekin. Se on niinku helppo. Ja sitten toinen semmonen email-listi. Sillä mä oon alkanut tekemään hyvin rahaa, mä 3 tonnia saanut sieltä nyt fyrkkaa, niin se on mun mielestä aika siedettävä hinta. Mä oon ollut kuukauden sen jäsen. Sitten toinen on tää Steve Larsen, joka keksi ohjelma. Se on tehnyt netissä aika varmaan 30 vuotta kohta rahaa. Se on pelkkä email list. Ja siis sillä sä mainostat omaa email listia. Mä voin vähän selittää periaatteessa miten toimii. Kyllä se on todella helppo ymmärtää sitäkin kautta. Se on tehty niin selkeäksi se ohjelma. Elikkä email listi. Sä meet semmoseen kuin GVO, sä meet semmoseen sivustoon, sä rekisteröit itse sinne ja ne periaatteessa antaa sulle hostingit, kaikki mahdolliset nää, mutta me ei haeta mitään muuta kuin sitä email-listia. Niin, mitäs mä tän nyt selittäisin teille? Joo, no, mut sanotaan se niin, että kun sä meet sinne, sä kirjaudut itse sinne sisään, se maksaa sen $1, jotain se maksaa sen jälkeenkin, mutta se on ihan minimaalisia summia. Ja aina kun sä referanssaat yhden uuden ihmisen, sä saat $5 siitä. Siinä mieti, kun sä referanssaat 5 uutta ihmistä. 5 uutta ihmistä, ei mitään muuta.
niin sä saat kaikista sen $5. Ja sen jälkeen, se on semmonen sykle, sen jälkeen kun ne lähtee referanssaan, niin sä tuut tienaa aina niiden referenssien jälkeen €2,50. No, mä nyt sanon euros, mutta $2,5. Niiden referensseihin. Ja kun niiden ne tekee sulle jonkun uuden taas sinne e-mail-listiin, niin taas saat sen 2,50. Ja se on niinku aina. Se on kuukausittain, sä saat niiltä sen €5, ja mitä korkeammaksi sun lista kasvaa, sitä enemmän sä teet rahaa. Se on aika simppeli loppupeleissä. Mut kato tosta alhaat, niin niin pääset parhaiten alkuun.